Rakas Niilo, olen tulossa luoksesi kahville ensi lauantaina. Rakkaudella, Jusu. Jusu, rakas, terve. Hei lapset ja lapset. Me ollaan tehty tää video Ylen kanssa yhteistyössä, joten me ollaan nyt menossa Ylen maksamalle reissulle Ylen maassa moikkaamaan Ylen Niilo 22. Ja meidän kuulemma pitää soittaa sille ennen kuin me mennään sinne, mutta mulla ei mitään hajoa, onks Nipo vielä hereillä. Niilo 22. Moi, me oltais tulossa sinne kahville niin kuin me sovittiin tässä about puolen tunnin päästä. Joo, okei, okay. Juu, mitä se käy? Okei, okay, tavataan sitten. Koska me ollaan Yleltä, Ylen mahtavasta Yle Emporiumista, me saatiin Yleltä tavaraa, mitä me viedään Niilolle Yle lahjana. Joten täällä on Dairy Milk Giant Buttons. Mä en tiedä siis yhtä, miten saadaan nämä mahtamaan, me ollaan skootterilla. Kiito Cheddar Jalapeno Crunchy. Mitäs Nipo tykkää näitä? Hallin Brasil Original kahvia, mä voisin laittaa se alas, koska se on kovin niin. Meillä on vittu White Reese's ja Kurliburlis, kurlis. Mitä vittua? Mikä juttu tää nyt on? Ja sit pystytäänkö me laittamaan skoban penkin alle Brain Blastersit ja Cloud 2? Kyllähän niitten pitäis mahtua sinne. Täällä on perhahakkaraisen purkkaa. Juicy juice, juicy juice. Siin lukee teki juicy juice, juicy juice. Hyvä? Juicy juice. Oreo and Bowery. Jei. Ja sitten meillä on, oi, Nipalle Brain Blasters joulukalenteri, mikä ei mahdu tonne reppuun. Ja Cloud 2 kuulokkeet, koska Niilo 22 on tulossa Ylen sekaisin serverille, missä olen paikalla myös minä ja muita YouTubettajia, ja sinne pääsee puhumaan meille. Ja sitten ihan omasta bussista me viedään Nipalle, oi, jumalainen jääkylmä ES Energy Drink. No niin pojat, tässä on How to do it yourself. Puhelimen pidikes kovaa. No, onneksi mä saan uuden puhelimen, jos toi tippuu. Oi, että me saavat. Tässä on ollut hissi. Me ei ole kävellyt. Vittu. Mennään Nipalle. Päivää. No niin. Jusu. Me tuotiin sulle kuulokkeet ja karkki. Meillä on täällä aika paljon. Oho. No niin, sun joulukalenteri on vähän järsinyt kuljetus. No niin. Siitä. Tää on yllättävän hieno kämppä. Tossa on toi, kun se nyt käynnisteli. Joo. Ja sä... Oh. Joo, täällä se on auki kyllä. Mulla on Discordi auki kyllä. Tossa on toi käyttäjänimi. Joo. Toi. Ottakaa, toi pitäisi olla se käyttäjänimi. Jos mä lisään sut kaveriksi ja laitan sulle pyynnön sinne meidän serverille. Toi pitäisi tulla, joo, mä otan sen serverin. Toi on se. Noin. Niillä on 22 hashtag, mikä? 294. Se pitäisi kyllä löytyä. Toi on se, mun toi hyvä kuvakin löytyy toi. On muuten. Joku on se joskus tehnyt tommosen pi... Noin. Joo, tää on just hyvä, kun mulla on suoraan tää, ettei tarvi asentaa ja laittaa ja tehdä mitään, niin tää menee paljon nopeammin joutusammin. Voi mennä siihen istuun ja katsoa. Joo, ja nyt sulle pitäisi tulla... Jep, siellä on minä. Joo, sen hyväksyn. No, ja sitten laitetaan sulle pyyntö sinne. Ja se ilmestyi sinne. Noniin, hyvä. Se menikin joutusammin tuollain, kun on valmiina toi ohjelma ja laitettu niin. Kaikki, ei tarvitse tehdä käyttöä. Se on hyvä, eikä tarvitse tehdä niin, mitään käyttäjiä, eikä profiilikuvia ja laittaa asetuksia. Se kestää, kun se meni noin joutusasti. Niin. Niin, tämmönen tää on nyt tää, tässä on tää olohuone, tässä on niin tää aika lailla sillä lailla. Niin, tuolla on kaikki green screen. Joo, sitäkin pitäisi vähän asentaa vähän paremmin ja testailla sitä. Niin, sen pitää olla silleen hyvin valossa. Niin. No, kyllähän tuossa lamppu on se, millä... Saa, ja sitten kun avaa, että verhot aukaisi vähän enemmän sitten luonnonvaloakin. Niin. Siitä saisi kyllä kaikkein hienoa keitettyä. Niin, saisi jotain tuohon keksittyä sitten. Ihan hieno kämppä loppujen lopuksi. Joo, ja nyt tuohon taas pelistriimiäkin tulee vedettyä jonkun verran, että Outlastin kakkosta. Mä tuossa aamulla vähän striimasin jo, että siellä on nyt pysytty. Resident Evil 1, mä jatkan siinä enemmäkseen nyt ollut sitten sitä ykkösosaa. Joo, Outlast 2 on kyllä hyvä peli. Joo, se on nyt tullut sen, mä hommasin 7 €. Tää on etenkin tosi absurdia, kun meidän Discord-serverinkin nimi on ollut Niilo 22 arvostajat joku puoli vuotta. Sitten päästään Nipalle kyllä. Juu. Saa kyllä unelmaan toteutunut. Juu, sinne saa mennä istuun. Tunne porukka pääsiä kanssa sitten. Vau. Wow. Kiitos. On. Niin. Ja mä lupasin, että tota, no, niin mä pyydän sulta, että
sä sanot terveisiä mun kaverille Roopelle ja Annalle, niin voiko sä sanoa terveisiä Roopelle ja Annalle? Mä otetaan vaan se klippi tosta videolta niille. Joo, joo. Sanot terveisiä Mirolle myös sitten. Joo, terveisiä Roopelle ja Annalle ja Mirollekin terveisiä täältä lähtee. Kiitti. Tässä kohtaa me puhutaan siitä, kun Nipan jollain videolla Niilo kertoi, että joku oli tilannut sille pizzaa ja se pizzamies oli käynyt sen päälle, mutta Wasabi kallus maksimuksena unohti kuvata tuosta alusta klipin, joten tässä on konteksti. Se rupesi valittamaan se tyyppi, kun ei ollut maksettu, niin se yritti sitten ja hyökki päälle ja otti vei puhelimen, mutta onneksi poliisi hoiti sen sitten. Kyllä se pizza maksa. Se oli joku 16 euroa. Se on kyllä aika kallis pizza. Niin, kun se oli perhepizzakin. Mutta ei sitten välttämättä kyllä ihan päälle kannattaisi käydä. Niin, kun rahaa pitää saada, niin sitä tuu ajatelleeksi, että... Se on kyllä jännä. Luulis, että niinku, toi on kyllä vanhi ja ei niin hauska vitsi toi niinku soittaa jollekulle pizza, mutta luulis, että noin pizzakuskit tietäis ton, että ihmisille soitetaan pilaa pizzaa ja sitten vaan käsittelis sen poliisin kanssa. Niin. Sittenhän saa monesti rahat takaisin, jos tietää, kuka sinne soitti ja näkee puhelinnumeron ja näin. Niin. Meni sinne matka muuten ihan. Juu, meni. Vähän on kylmä, mutta perille päästi. Ei ollut edes pitkä matka. Joku 20 kilsa. 25. Me halutaan tietää vähän backstory. Mistä sä oot tavannut VT? On siitä jo melkein kohta yli 10 vuotta, kun mä sen tavannut sitten. Tuossa samassa hommissa sitten. Se on nimittäin tosi pitkään ollut videolle. Hieno mies. Joo, se tuli itsestään, että se halusi sitten itse, että voisi testailla niin kuin ensimmäinen video, niin Simaa testata. Sitten se tuli siitä kautta sitten video. VT on kyllä semmonen legendaarinen ja hyvin hahmo. Niin, sen kanssa on tehty ihan ryyppäysvideoitakin silloin joskus ajat sitten. Joo, ja pyöräilyvideoita ja joo, ties vaikka mitä. Silloin kun olit vielä pullukka ryypiskelijä. Niin. Se on aika iso muoto, mutta se ei moni ihminen pysty laihduttamaan noin paljon. Joo, se lähti. Saa motivaatioa sitten siihen, että sitten mä oon päättää. Kun sinä loit tätä kello voi olla mitä tahansa. On hieno muki. Näytetäänkö sulle paljon tuommoista fanitavaraa? Jonkunlaisesti on tullut, että toi on yksi legenda kanssa sanonta. Millä sä editoit sun videot? Mulla on toi Movie Edit Pro 2008 tuolta Steven kautta. Joo. Sillä mistä mä oon käyttänyt sitten. Se on ihan hyvä. Sillä saa semmoset perusvideot tehtyä aika hyvin. Saa sillä, että se on aika laaja ja se on siitä, kun se on suomenkielinen ja silloin ihan sillä saa ihan. No on tosi moni on englanniksi. Niin, no ja sit kun sinun viettis, ei tarvii renderöidä tietokoneen MP3-muotoon muuttaa koneelle ensiksi video, että se on siellä, vaan sitten kun se on editis sen, sit siitä sen voi suoraan sitten laittaa ne speksit ja se lähtee YouTubeen suoraan ja siitä, että se lataa sen sinne niin kuin vähän nopeammin nyt sitten. Helpottaa hommaa. Niin, se menee vähän nopeammin, kun kuitenkin sille tulee niin paljon sitä videoita päivittäin YouTubeen tulee. Sehän käy sulla jo ihan koko päivä työstä, kun sä oppaat niin monta videota päivässä. Joo, kyllä sinne aikaa menee, kun niitä klippejä katsoo läpi ja laittaa. Mutta sieltä tulee kyllä ihan hyvää video. Joo, kyllä moni on nyt tykästynyt, kun mulla on noin kolme kanavaakin tossa, että on se, missä tulee live, ja sitten on se pelikanava ja sitten on tää YouTube-puoli. Niin, sekin meidän piti mainita, että olisi aika hienoa, jos sä avasit yli jonnekin läppärille tai puhelimelle ton sen chatin siihen niin kuin live-striimin, että sä voit lukea sieltä kommentteja, kun mä en tiedä, onko sulla sitä auki, mutta sä et tunnu ikinä lukevan niitä kommentteja. En tiedä, keskitytkö sä siihen peliin? No se on pelissä mulla on ainakin sillä, että mä en ole laittanut peliin niitä. Niitä voisi koittaa, että ottaa ne kommentit niin siihen peliin. Tai pitää vaan jotain livejä, missä voi kysyä kysymyksiä tai jotain semmoista. Joo, kyllä mä oon ajatellutkin, jos on kysytty, että voisi tehdä semmoisen, missä mä porukka voisi laittaa kysymyksiä. 3-4 kertaa ainakin puppaat päivässä videoon ja sen semmoista. Joo, kyllä siinä alkaa oma hommansa. Se alkaa olla aika urakka. En kyllä itse jaksaisi. Joo, kyllä siinä on se, kun toi live tuli sitten, toi live-homma, niin se on ollut ihan hyvä. Muuten Turtles-verrokki. Huijui. Nekin näkyy jollain videolla. Joo, ne on ollut legenda, kun ne on. Et sä jostain Turtles-tatuoinnista puhunut? Joskus aikaisemmin jotain mainittiin, mutta tästä katsoa. Sitten tämä on se legenda, mikä on ensimmäinen, on tää. 22 ja sitten on YouTuben logo ja sitten se on niinku rapuun tehty ja pääkalloja. Se on kyllä hieno tapaan. Miks sä muuten muutit tuot ihmeen Sääksjärveltä pois? Joo, mä mietin sitä, että se olisi ihan hyvä laittaa se vähän lähempänäkin sitten. Kun ei siinä Sääksillä oikein ollut ketään, että kaikki kaverit ja kaikki muuten tässä Lempäälän alueella, niin ei ookin sitten joo siinä ketään sitten. Helpottaa hommaa. Joo, se helpottaakin tossa, että kun ei tarvi sitten autoilla liikaa sitten, että kun meidän kanssakin on nähty, niin ei tarvi kun sekin kävelee tossa ja liikkuu. Nähdäänkin sillä lailla, että pääsee enemmän sitten liikkumaan. Niin, jos pitää kävellä vaikka onkin lyhyt matka, niin siinähän tulee liikuntaa samalla. Niin, tuossa tuleekin, itselläkin tulee hyvin käveltyä. Jos ei
Niin, jos pitää mennä bussilla, niin siinä tulee vaan istuttua siellä bussissa. Niin, kun mun on melkein joka päivä tulista bussia, kun se oli melkein 16 kilsaa, 32 kilsaa edes takaisin. Joo, tuntuu aika turhalta rampaukselta semmonen. Niin kuin bussilla ramppaa joka päivä. Mä voisin kysyä, haluatko joku kysyä kysymyksiä niin muuta. Nyt kun oot saatavilla. No niin, mä tykkään, täällä on heti tää... Toi nyt alkaa olla jo vanha läppä, toi mee töihin. Sä teet videoitakin niin paljon, joo, siitä, että se on niin, ihan... Se on vähän vanha läppä ollutkin. Se on ihan turha, sä teet videoita niin paljon, että sä käy koko päivä työstä aika helposti ja tuotat niin iloa ja onnellisuutta tuhansille ihmisille. Joo, kyllä sitä on aika hyvin ollutkin. Tuossa eilenkin oli Ideaparkissa pyörä, niin oli mukavat fanit siinä heti siinä. Kaupan luona oli kyllä heti. Kyllä. Yhteiskuva otettiin, oli kyllä. Kyllä, joka videossa on ainakin sen 1000 näyttökertaa, se on aika monta ihmistä. Se on tullut aika hyvin tullut ja Instagramiinkin on nyt tullut seuraajia, 27 on nyt noussut. Se on ihan uskomattomasti. Sen kauttakin on tullut seuraajia. Joku kysyy, että mikä on Niilo sun lempiruoka? Makaronilaatikko on ollut ihan lemppari. Se on kyllä aika suomalainen safka. Joo, se on sen lemppari. Sitä voi tehdä ihan minkälaisen version tahansa, että se on ihan... Mikä on lempiversio makaronilaatikosta? Ihan perus varma. No aikamoinen se perus ja sitten kasvispohjankin on ihan jees semmonen, että kasviskratiiniin kun laittaa, niin siitä saa aika ihan hyvä. Ja sitten toi, viimeksi tehtiin toi, me ei olisi pitänyt ehkä paremmin kuvata, niin toi porkkana makaronilaatikko. Sit tuli ihan hyvä VT:n kanssa. Toimi ihan yllättävän hyvin. Jos me jatketaan sinne Discordia kohti, katsotaan onko ne laittanut sulle ja sen ränkiin ja laitetaan ne kuulokkeet kiinni. Joo, ne vois laittaa. Mä haluan varmistaa, että ne toimii sinne, koska ne oli vähän siellä skootterin, kun me oltiin tuon skootterilla, niin siellä alla. No. Niin. Ne ei ne siellä toivottavasti mitään. Ei ole vääntynyt. Joo, ei haluat mitään. Haluat sä avata, kun nää on sun kuulokkeet. Joo, katsotaan nyt minkälaiset on sitten. On kyllä, kun pitää tehdä noista paketeista noin vaikeasti avattavia. Niin ja sitten tietyissä nyt on liikaa sitä muovia, että se on vaan leikattava auki, sitä ei muuten niin saa. Ne on aivan perseestä niin saada auki, vaikka se leikkaisi auki, niin se on silti tosi vaikeeta. Se heti sitten mene, mutta on se hyvä, kun se pakataan kunnolla, niin ei sitten missään kuljetuksessa ei heti ole sitten semmoiset, kun ihmiset kuljettaa, miten sattuu paketit. Niin, postihan niitä tosi usein niin, heittelee. Niin, posti tekee kipille sitten sitä huonoa sitten. Nyt se. No niin, hyvä. Se on muuten aika hienosti laitettu sinne. On aika hyvin tehty tämmönen, hienosti. Ja siellä on kaikennäköistä selää. Ohjetta ja... Vaikka luulisi, että kuulokkeetkin menee vain yhdellä johdolla koneeseen kiinni, mutta on muuten oikeasti aika hieno. Joo, kyllä tämä on hyvin pakattu, kyllä nämä kestää, kun tämä on pakattu just tällä ihan. Onneksi ne on pakattu hyvin, koska ne nyt oli vähän silleen kyseenalaisesti siellä skootterin kyydissä, kun ei ollut repussa enää tilaa. No ja sitten tässä on nämä suojat, kumisuojat. Joo, niin, siitä saa vaihdettua ne. Vaihtosuojat. Niin, nämä on nämä nahkaa ja noin. Ja sitten niin pehmeämmät tommoset, siinä on ne kuulokkeet, siihen tulee se mikki kiinni. Joo. Ja se menee tonne. Ja sitten tässä on joku lisäjatko sitten. Niin, jos koneessa on erilaiset liittymät. Niin. Juu, mulla on kaksi kodetta, mä editoin sillä toisella ja siinä mulla on pelikone pelkästään, että mä en sillä pelikoneella joo, editoin. Että, kun siinä oli, tuossa, toi on muuten ihan hyvä, mutta kun siinä on niin pieni se, vaan se 125 gigainen kiintolevy, niin ei sillä oikein, niin siinä pystyy pelaamaan hyvin, että se ei sitten se editoinnissa mä en sitä sitten niin, että se on hyvä tämmönen peli ja nää, ja sitten kun on toi editointi, niin se on vähän tota... Tuolla editoin, toi on just siitä niin kuin hyvä, että se toimii toi editti tossa ihan, se vetää siinä, vaikka siinäkään ei ole kovin iso kiintolevy, mutta 7 mun on siinä nyt on, kun siitä pamahti se no, XP, meni XP, niin nyt siinä on 7 ollut sitten, siinä on ihan se. Tuolla, siinä on se on yleensä tuossa reunassa nimittäin. Sitten katsotaan, että toimiiko se. Joo, ei muuta. Me ollaan varmaan tässä valmiita. Joo, ei muuta kuin jää. Kiitos. Hieno tavata ja ei mitään. Samoin.